tarkastajat ovat työnsä tehneet. Äänestyksessähän oli vastakkain vaalivaliokunnan esitys kontra Matti Aallon esitys. Ja noin karkeasti ensinnäkin vaalivaliokunnan esitys on saanut ääniä 87-90 ja Matti Aallon äänimäärä on 13. Joten asia tältä osin on harvinaisen selvä. Luen vielä kuitenkin kaikkien keskuskomitean jäsenten saamat äänimäärät. Irene Auer 88, Peter Björkröf 89, Juha Haukka 88, Pertti Haverinen 88, Jari Heinonen 89, Markku Hongisto 88, Larry Uldeen 87, Juha-Matti Katajamäki 88, Eira Kejonen 85, Heikki Ketohari 89, Tuukka Koiriki 90, Pappu Kuopra 88, Mark Korvela 89, Sippo Kähmi 90, Mikuel Loves 89, Marianne Maksniemi 88, Tero Pitkä 89, Susanna Rissanen 87, Seppo Ruotsalainen 88, Eero Salonen 89, Tiina Santeri 86, Pauli Sandrin 89, Raija Siilä 88, Satu Simonen 89, Riitta Suomesta 88, Simo Suominen 88, Harri Suomperä 88, Erkki Susi 88, Anne Tammelin 88, Asi Tervo 89, Emmi Tuomi 89, Riitta Tyynen 88, Anna-Mili Törkö 90, Martti Vassonen 89, Arto Viitanen 88, Milja Virtanen 89, Matti Vuorenpää 88, Juha-Pekka Väisänen 88, Iida Ylönen 89. Ja tämä äänestys ei koskenut varajäseniä, joten se esitys on vaalivaliokunnan esityksen mukaan. Kiitos. Todetaan äänestyksen tulos ja merkitään se tiedoksi. Ja täten onnittelemme uusia keskuskomitean jäseniä.